Minkälainen tilanne sinulla, Aurora, nyt sitten on elämässä? Mulla on vähän sellainen monenlainen tilanne. If I would die, my daughter gets automatically asylum. Maybe you can find a wife here. 3,000, that's all I have. And you find me someone to get married to. On balleriina. Onko me sinusta niinkö hurrikaani tai joku muu kaoottinen ilmiö? Sinä olet enemmänkin niinkö kiskoilla kulkeva liekinheiti. Aurora. Elokuvateattereissa 25. tammikuuta. You're fucking crazy, all of you.